No niin, Ilves FC Lahti 2-0. Mika Soisalo, hieno esitys jälleen. Miltä voitto maistuu? Voitto maistuu aina hyvältä. Että 3 pistettä Tammelassa kotona, niin kyllä se hyvältä tuntuu. Ja tästä on hyvä jatkaa sunnuntaipeliin. Miltä tuntuu pelata Taikuri Tendengin kanssa? Tulee aika timanttisia syöttöjä. Kyllä se on pakko sanoa, että on siinä pojalla peli hyvä. Kyllä se on hyvä poika. Varmasti liigan parhaimpia pelaajia. Joo, kyllä. Mitä mieltä sä oot omasta alkukaudesta? Nyt on takana 8 matsia, sä oot ollut 7 avauksesta. No, hyvät on fiilikset. Et, totta kai mun tavoitteet korkealla ja tavoite olla joka pelissä avauksessa ja mun hyökkäävä laitopelaaja, niin maaleikin pitää tulla ja syöttöä ja tehoa. Niin, tavoitteet on tähän mennessä ollut ihan onnistuneet. Mihin sä uskot, että mihin tää keskiviikkoillan ottelu ratkesi? Aika tasainen matsi, että siinä oli, mun mielestä me katsottiin hyvin niin kuin Lahden heikkoudet ja iskettiin niihin ja päästiin tekemään kaksi maalia siinä ja musta tuntui, että se taisi olla, tuli aika nopeasti ne maalit, siinä taisi olla Lahden samaan pikkuselkärän. Maistuuko taas ihanalle maalinteko? Kyllä se aina hyvälle. Siinä oli aika herkullinen paikka tehdä toinenkin. Niin oli, siinä oli, että... Menikö se paljon ohi? Ei se ihan hirveästi kyllä taino mennä ohi. Joo, kirosit siinä voimakkaasti. Joo. Se olisi vähän nopeammat jalat vielä, jos olisi pallo pistetty seisalteen maaliin. Joo. Siihen tehdään töitä. Hyvä näin. Sunnuntai jatkuu sitten HIFK:ää vastaan. Joo, HIFK:stä odotetaan 3 pistettä ja mennään kohti sarjan kärkeä. Joo, hienoa. Kiitos. Kiitos.